tästä lähtee golf.tv ja Mikko Ilonen kotikonnuilla Lahden Golf. Lahden Golfissa pelattiin tänään mestarit kentällä kolme legendaa. Kalle Väinölä, Mikko Ilonen, Asa Kankkonen ja sitten oli vielä Sipponen mukana. Mikäs Tuomaksen etunimi oli? Matias Sipponen, niin. Eli hieno kattaus, hieno kenttä. Minkälainen tapahtuma tämä oli sinun silmin? Oli ihan hieno. Se oli, niin kuin se Tommi, hyvä idea järjestää tällainen. Saatiin porukkaa yllättävän paljon paikalle. En kyllä odottanut, että olisi parkkipaikoilla, että on paljon tunkua. Mutta oli ihan kiva nähdä, että oli tullut jotkut vähän kauempaakin tänne näin. Yllättävä juttu. Entäs tuo oli tosiaan hieno tapahtuma, mutta mennään tuohon kenttään, niin 9 reikää pelasti näitä tätä niin sanottua mestarikenttä uutta ysiä. Miten se istuu sinun silmään ja mitä siitä kertoisit sitten tavalliselle harrastajalle? No se on aika sellainen hauska yhdistelmä sillä lailla, että se on mahdollisuus pelata niin kuin 8 alle tai sitten voi helposti olla 4-5 yli ihan sen takia, että siellä on niin kuin, menee sellaisissa koissa flörinäksi, kun pitää olla aggressiivinen ja voi olla aggressiivinen. Että siellä, mä just tuossa mietiskelin taaksepäin, niin siellä on periaatteessa 4 reikää, missä pystyisit puttaamaan hiikeliä 1, 2 ja 6 ja 7 sellaisia, millä pystyisi pääsemään hiikelipaikoille. Ja sitten on vastapainoksi sellaisia reikiä kuin 8, ehkä yksi pienempi tai kapeampi greenejä tuollaisella alamäkin par 3:lle, mitä ainakaan tästä maasta löytyy, niin se kun sivu tulee ja vähän vasta tuulee tulla, niin siinä voi helposti tupla tulla korttiin. Kyllä se on hyvä miksaus ja greenit on sellaiset, että ilo vedellä, että se on pieniä sellaisia alueita, mikä mahdollistaa lyhyillä reillä niin vetsin lyömiset lähelle ja noin, mutta nyt kun on uudet pinnat greenissä, niin niillä on joku kova putatukka. Edellisen viikolla pelasit Hollannissa, siellä tuli yksi todella loistava kierros, tai 6-2, 6-4 on loistavia kierroksia molemmat, ja kokonaisuus ei sitten vielä kuitenkaan ihan kantanut. Mitä siitä kilpailusta ja mitä tästä loppuvuodesta, jossa on ainakin 3 kilpailua, plus sitten noin Dubain finaalikisoista, ainakin jotkut. Mitä ajattelet? Joo, Hollanti oli ihan hyvä viikko. Mä painin itteni siihen asemaan, missä pitää sunnuntai ollakin, ja toki olisi voinut olla lähempänäkin kärkeä, mutta ei se 5 lyöntiä siinä vaiheessa tuntunut kauhean isolta erolta, koska kenttä oli kuitenkin sellainen, mikä antoi paljon eroja. Sitten onnistunut ihan täydellisesti sunnuntaina ja pelasin 7-1 ja olin 18 loppupelissä. Ja eihän sitä muuta voi oikein itseltään sillä lailla toivoa, kun et antaa niitä mahdollisuuksia, että on sunnuntain sellaisessa paikassa. Ja kisa lähti käyntiin just niin kuin se pitää alasen rundilla ja sitten vielä tuli backupia lauantaina hyvää nousua, niin oltiin siinä tilanteessa, että oli voitto mielessä ja ainoastaan se on mielessä koko loppukauden ajan, että voittaa kilpailu ja se on niin kuin tavoitteena ja en ajattele, että 5. on hieno viikko vaan ja 20. sitten olin 18. Hollannissa, siinä oli mahdollisuus, mä tarvin uuden mahdollisuuden, että mä pystyn voittamaan. Niin, sulla oli tuossa ollut vaisupia jaksoja ja erilaisia tilanteita, mutta on ollut sitten myöskin ennen tätä Hollantiakin joitakin hyviä kierroksia ainakin. Onko pelissä joku asia sitten mennyt sillä lailla eteenpäin, että olet aika hyvällä itseluottamuksella lähdössä peleihin? No ei mun sellaista umpivaisua jaksoa ollut tosi pitkään aikaa. Ne on ollut vähän sellaista, sieltä on puuttunut täysin momentumi koko tai kaikista kilpailusta oikeastaan, että siellä on tullut onnistumisia, mutta ne ei ole kantanut niin kuin millään lailla eteenpäin. Ja jos ei tullut tuloksia, että esimerkiksi USPGS, niin pelasin vähän liiankin nättiä peliä. Se on ollut, siellä oli ainoastaan 15 birdia 4 rundia sellaisen kentällä, mikä kuitenkin tarjosi paljon paikkoja. Niin en ehkä onnistunut siellä sitten greenin lähellä niin hyvin kuin olisi pitänyt. No ei se niin suossa se peli on ollut, mitä ehkä niin kuin jotkut tulokset on niin kuin antanut ymmärtää. Että kyllä mä aika positiivinen on sen suhteen, miten tästä tämä loppukausi on jäljellä. Niin kyllä mä uskon, että mä saan sen voittomahdollisuuden jossain vaiheessa ja uudestaan.
yritetään ottaa silloin, kun mahdollisuus tulee. Hyvä. Oikein paljon kiitoksia, Mikko, tästä haastattelusta. Sulla on tuolla haastattelijoita ja kavereita, ystäviä Lahden Golf. Sillä on syytäkin juhlia, että tämä kenttä avajaisi. Mestarit voitti. Kiitos paljon. Kiitos.